Fingrid on hyvin tällainen kehityslähtöinen organisaatio. Täältä löytyy tosi paljon mahdollisuuksia. Tämä on ollut tosi kiva päästä tekemään erilaisia projekteja sekä niin kuin myös vetämään projekteja ja sitä kautta niin kuin löytämään tällaisia niin kuin sekä omaa kehittymistä että yhtiöä tukevia asioita, mitkä on muun muassa tämän väitöskirjatutkimuksen sit mahdollistanut. Väikkäriprosessi oli sillä mielenkiintoinen, että mähän en suunnitellut etukäteen. Se ei lähtenyt mitenkään sillä, että nyt mä teen väikkärin, vaan se ikään kuin syntyi, että me tehtiin yhtä projektia. Työn ohessa sitten rupesi huomaamaan, että sitä materiaalia rupesi tulemaan niin paljon. Ja ei ollut niinku kahta eri asiaa, että väikkäri ja päivittäinen työ, vaan ne meni hyvin käsi kädessä. Se oli kyllä tosi hieno kokemus.